naruhyppely, välihyppely ja ilman välihyppyä. Elikkä naruhyppelyä, ekaksi välihypyllä ja sitten kovemmalla tempolla ilman välihyppyä. Hyviä harjoituksia nilkan, pohkeen, jalkaterän pienten lihasten toiminnalle. Hyvä. Vaikeutetaan sama homma, sama liike, mutta yhdellä jalalla tehtynä. Yhden jalan välihypyn kanssa ja sitten ilman välihyppyä. Hyvä ja sama molemmilla jaloilla. Kolmas liike vuoron perään kahdella ja rytmiä vaihtaa yhdellä. Ja paluu taas kahteen. Lisää haastetta tulisi, jos joku antaisi aina lukemat, mutta nyt ei anneta. Eli juoksu paikalla. Eli hyppynarulla ja loikkien. Ja kinkat naruhypeen ja vaihdetaan jalkaa. Ja tässä vain mielikuvitus on rajana.